terve taas katsojat. Täällä nyt Arttu Laaksomaa ja mun äitin kummipoika Nuutti. Nuutti Taiminen. Ja me tehdään nyt video Bimbuuslet Jellybeanseistä, näistä pahoista karkeista. Hei, luetellaan maut. Niin näistä. Täällä on makuina haisevat sukat ja tuttifrutti, leikattu nurmikko ja lime, mätä kananmuna ja voipopcorni, hammastahna ja onks toi marja sinne, no sanotaan nyt sitä mustikaksi, ja oksennuspersikka, purkitettu koiran ruoka ja suklaavanukas, räkä ja päärynä, mehukas päärynä siis, baby wipes, eli oliko se vauvan peppupyyhe tai se? Juu, vauvan peppupyyhe. Ja kookos. Eli tässä oli nämä maut. Eli nyt mä eka vaikka, kumpi aloittaa pyöräytyksen? Minä. Okay. Okei, nyt pyöräytetään. Tänään mä voin pyöräyttää sulle. Noniin. Sä sait nurmiko. Tai lime. Syös. Oliks tässä? Joo. Mä sain nurmiko. Noniin. Onko lime? Leikattu nurtsi. Ok. No, mä pyöräytän. Uudestaan. Mä sain oksennuksen tai persika. Nyt toi sai oksennuksen tai persika. Persikka. Siinä on molempia ehkä. Ei oo. Tai sitten... Tässä on vaan persikka. Nyt sun vukin pyöräyttää. Noniin. Nyt tulee nyt. Ei mitään tollasta. Pyörä. Tuolla. Käykö tällä? Noniin. Kumman puolelle sulla tuli? Eli haisevat sukat tai tuttifrutti. Se on tää karkki. Syös. Mulle tuli haisevat sukat tai tuttifrutti. Noniin. Nyt tästä lähtee. Hyi hitsi. Tää on haisevat sukat. Hyviä. Ugh. Ei mä voi. Vedä itse. Mä sain leikata nurmikon tai limen. Voi emmi. Leikattu nurmikko, mutta ei pahaa. Kyllä nurmikkoa voi syödä mun mielestä. Noniin. Lähetään saisi vaan sukat tai tuttifrutin. Tehdään vielä. Tehdään vielä. Mä pidän. Ai. Noin. Noniin, nämä pyörät. Hammastahna. Ok, hammastahna. Mulla tuli hammastahna. Ei kun joo, se tuli. Näin. Noniin, nyt menee. Se hammastahna. Hammastahna on. Mä pidän. Noniin. Hei, mäkin sain hammastahna. Joo. Eli nyt hammastahna. Tai oliko se marjasininen tai sanotaan nyt sitä. Marjansininen. Eikä. Mulle tuli räkä. Tuli marjasininen. Sori, mut se on mätä kananmuna tai voipopcorni. Eli tällainen nämä sun pitäisi vetää. Tällainen. Mätä kananmuna tai sitten voipopcorni. Ei, tyhmä pallo, älä me. Noniin. Nyt menee.
Hyi. Mä otan kananmuna. Hyvä. Mä otan kananmuna. Taas nurmikko. Tää oli ime. Mulle tuli... Purkitettu koiraruoka. Hei kun haisevat sukat. Ei tuu. Pyöräytä nyt mikä tulee. Ei, mikä se räkä oli? Mulle tuli räkä. Tää oli se. Ei vaan tää. Mulle tuli räkä. Noniin. Tästä lähtee. Mä en oo saanut yhtäkään pahaa, eikä se nurmikkokaan ees ollut paha. Voisitko nyt pyöräyttää? No niin. Taas leikattu nurmikko tai lime. Taas lime. Nyt tuli paha. Vedä. Oi, nyt tuli purkitettu koiraruoka tai suklaavanukas. Noniin, koiraruoka. Koiraruoka. Taas nurmikko tai lime. Paten. Tää on nurmikko. Mä voin pitää siitäkin. No. Mä pyöräytän vaikka sulle. Noin. Tää pyöräytä sä. Noniin. Ei. Pidä ihan tästä. Tällään. Noniin, pyöräytä. Mikä toi oli? No, sä voit pyöräyttää tällään. Mikä toi oli? Ai mikä? Toi. Ai tää. Laitakaa näin. No, sä En- voit pyöräyttää tälläänkin. Okei. Leikattu nurmikko ja se loppu. Eli uusi pyöräytys. Ei nyt tuli toi ihmeen. Tässä. Ota se. Oliko se päärynä vai Mikä? räkä? Päärynä. Onko hyvä? Oh. Hyvä. Pyörä. Tän nyt. Noniin. Ei oksennus tai persikko. Oksennus tai persikka. Mä arvaan mikä se oli. Oksennus. No niin. Se oli oksennus, eikö? Joo. Se oli ihan hitsin paha. Onneksi ei tarvitse. Sä sait oksennuksen kanssa. Ei kun vaan oksennusta suuhun. Mitähän sun suusta tulee tai sieltä? Mikä se on? Persikka. Nyt ei voi käydä näin. Noniin. Nurmikko loppu. Ei taas oksennus! Persikko. Mä tää kananmuna tai voi popcorn. Oliko se toi vai mikä? Tää. Tää. Ei tää. Toi on paha. Tää. Näyt. Joo. Niin, vähän vedä. Ei. Nurmikko loppu. Taas oksennus. Niin. Se on tietenkin oksennus, minkä sä syöt.
oksennus. Tadaa! Nyt on mun vuoro. On hyvä. Ja syödään sitten nää kaikki. Ok. Stinkisoks. Eli haisevat sukat. Tai oliko se... Tutti. No niin, syö. Syö, poika, syö. Saiko sä paha? Haisevat sukat. Ei, mä sain sama. Oli... No? Ihan kohta me tehdään tämä video. Ihan kohta me tehdään tää video loppu. Noniin. Se on suuri. Mikä tuli? No tuli se... Haisevat sukat. Mikä... Miten ne maistuu niin oikealle? Hammastahna. Jumakauta, nyt tuli hammastahna. Nurmikko pois. Pyörä sen nyt. Mitä? Ennen on näin aika vähän. Pyörä... Noniin, nyt purkitettu koiran ruoka tai suklaavan näköisen. Tämä on ihan... No niin! Se oli koiran ruoka. Se haistoi jo, mutta mä maistoin vielä. Nyt on mun vuoro. Me lähetetään kohta. Martti sanoi, että Venäjä palkki. Oksennus taas. Tässä on viimeinen oksennus. Tää on viimeinen sitten. No niin, Oksennus. tästä lähti. Et kai sä saanut persikkaa. Persikka! Oispa se mieluummin. Mä sain oksennuksen, se on loppuoksennus. Taas oksennus! Nurmikko. Nurmikko. Ei vauvan peppupyhä. Vauvan peppupyhe. Nami, nami, nami. Vauvan peppupyhe. Se oli vauvan peppupyhe. Haista miltä täällä haisee. Hyi. Nyt on mun vuoro. Vielä yksi kiekka, niin sitten me mennään syömään. Otetaan tämä paita pois, tulee niin kamala hiki. Sä sait... Nyt tuli... Hammastahna. Ei tuu uudestaan, kato se meni tähän oksennukseen. Ja me pyöritään sulle. Sä taas nurmikko. Noniin. Siinä on, Ei. siinä on nurmikko. Nyt sä saat, ei vaan kato, se ei ollut nurmikko, vaan kato, nyt tuli haisevat sukat sulle. Ole hyvä ja syö. Sä sylkäsit sen matolle. Sä sylkäsit sen matolle. Oliko sä vettä? Vettä. Nurmikko. Maista leikata nurmikko. Nurmikko! Ei purkitettu koiran ruoka. Tällä kertaa me otetaan sitä, mitä me halutaan. Ei. Tää on jännempää kun pyörittää. Vedän nyt pyörit. Mä pidän täältä kulmastakin. Niitä et sä tollaan voi tehdä, koska se oli oksennuksessa eli uudestaan. Haisevat sukat tai tutti frutti. Se on haisevat sukat mulle. Tuleeko? Mikä se nyt? Ei nurmikko. Ei Ota toi. Eli taas haisevat sukat.
Mä sain vihreän. Mä otin vihreän. Hyvin. Mä vedä. Enää on 4 makua. Vedä. Eli ole hyvä ja kato, se on Mikä tää on? se on se mätäkananmunat hai. Ei itse. Se oli loppu. Sekin on loppu. Sekin. Hammastahna. Anna hammastahna. Kiitos. Nyt tää video loppu. Mutta tässä on sen verran aika tujua, että nyt tää video kyllä loppu. Heippa. Moro!